Älä sano samaa asiaa haaste. Sano joku ruoka. 5, 4, 3, 2, 1, pizza. Sano joku automerkki. 5, 4, 3, 2, 1, Bemari. Sano joku YouTubettaja. 5, 4, 3, 2, 1, Mr. Beast. Sano joku kala. 5, 4, 3, 2, 1, hauki. Sano puhelinmerkki. 5, 4, 3, 2, 1, iPhone. Ja viimeinen, eli vaikein. Sano jompikumpi. Punainen vai sininen? 5, 4, 3, 2, 1. Jos sä sanoit punainen, niin sä voitit. Eli kommentoi, jos sä tipuit.